Nyt testataan tää. Täällähän on suihkutilat ja sauna on lämmin ja mennään tänne. Nyt kipastaa saunassa. Täällä on se iso uima-alue. Sielläks se on? Niin, mutta se pitäisi saada jotenkin. Niin siellä on varmaan tavaraa. Ei oo. Onko se siivottu? Ai että sentään. Hei, mutta älä päästä hiljoitteeseen. En. Kyllä nyt kelpaa. Tää olisi kruunannut vielä tämän pulikoimisen. Joskus tullaan vielä tänne uudestaan.